Sisyphean Films. Tervetuloa ohjelmaamme Mitä laatikossa on? Konsepti on naurettavan simppeli. Kolmen kilpailijan tulee arvata oikein. Mitä laatikossa on? Mä oon Aino. Mä oon suorittanut SHV-tutkinnon ja työskennellyt sen pohjalta vakuutusmatemaatikkona viimeiset 2 vuotta. Lisäksi oon 10-vuotiaasta asti harrastanut kilpauintia. Tällä hetkellä uin SM-tasolla ja tarkoitus olisi tänä vuonna voittaa kultamitali ja päästä sit mahdollisimman pian MM-tasolle kilpailemaan. Tuon kokoiseen laatikkoon mahtuisi vaikka kello esimerkiksi. Tai sit silleen niinku helistiin. No mun mielestä voisi olla jotain luontaista, että mä oon itse allerginen omenoille, että siellä voisi olla vaikka päärynä. Moi, mä oon Hasse. Tykkään musiikista ja mä harrastan butoota. Siinä tehdään hitaasti liikkeen. Vastapoimittu orvokki. Jos me lähdetään miettimään kukkia, meidän pitää kertoa tosi spesifisti, minkä lajisia ne on. Mieluusti. Mut jos siellä vaan niinku on kukkaa. Aa. Mä oon Santeri. Mä oon... Harrastan monia asioita. Mukavat jutut on lähellä sydäntä. Siis musta tuntuisi, että tuo voisi olla myös... Ehkä tyyliin pallo. Tai että jos se on niinku tyhjä tila, niinku musta aukko, niin sit mä oon opiskellut silleen mustia aukkoja, että mä itse opiskelen silleen, tai silleen, että tavallaan siinä aika hyvin sit tulee semmoista perustietoa niinku monistakin tiedoista, että silleen, että voi niinku ite niinku kelaa. Santeri on tosi omanlaisensa, sillä ei ilmeisesti ole vielä ihan selkeää suuntaa tässä pelissä tai muutenkaan. Tiedätkö, brainstormataan niitä leluja? Lelu voisi olla hyvä, tiedätkö? Niin, joo. Niin. Ei mitään seksilelu. Miksei? Jep, se olisi kauhean hauskaa, jos se olisi joku vibraattori. No mä luulen, että siellä laatikossa on pienempi laatikko. Että sit se on taas, mitä laatikossa on. Mutta mä toivon, että siellä olisi ehkä päärynä. Linjoilla on katsojamme Raija. Raija, mitä laatikossa on? Kiitos arvauksesta, Raija! Toi niinku rantapallo, jos se on niinku sillä, että... Tyhjä. Niin. Onko se puhkaistu? Se on surullista. Seuraavaksi vuorossa yllätysvieras! Tuolla laatikossa voi olla mitä vaan. No sehän oli tarkasti sanottu. Eihän siinä voi olla vaikka elefanttia. No ei voi, ei. Joo, ei. Se ihan hukassa, onko se ihan niinku... Ainakin jotkut täällä vaikuttaa olevan aika hukassa. Isolla suolapellolla katsot sillä wow, mä en näe mitään, mulla ei mitään mihin tarttua, niin... Pilvenpoltto on vähän liikaa hidastanut tätä teidän aivotoimintaa. Meidän! Teidän! Monikko! Tyyppi harhailee ihan mihin sattuu ja ihmettelee, että miksi tällaista kuvitellaan. Tiedätkö, sä tiedät yhden yhtä paskasti, mitä mun sisällä on, kuin mitä ton vitun laatikon sisällä on! Jotkut ihmiset, ne hymyilee, katsoo sua silmiä, ne on ystävällisiä. Sä päästät ne sisään. Mielen sisäiseen temppeliin ja sä tarjoilet niille teetä. Ja sitten ne paiskoo kaikki vitun pöydät! Ja teet on lattialla! Ja ainoa just sellainen. Mitä? Mitä mun sisällä? Ollaan vaihdettu tosi paljon ajatuksia. Ja on ollut semmoista hyvää keskustelua. Kattomia paskoja! No tuolin heitit sitten menemään. Kyllä heitin tuolin heitit sitten menemään. Wow, ehkä se on pianoismalli tuoli, jota voi viskoa sitten.
Niin jos siellä on nukkekodin kalusteita. Jep, siellä on kokonainen vitu nukkekoti, jonka sisällä on nukkekoti, jonka sisällä on nukkekoti, jonka sisällä on nukkekoti, jonka sisällä on sun vitu säällittävä elämä! Kyllähän siinä semmoista vähän veljellistä kisailua on ollut, mutta ja siskollista, mutta hyvin tullaan mun mielestä toi on. Mitä laatikossa on? Mitä olisiko siellä? Mitä laatikossa on? Mitä laatikossa on? Mitä laatikossa on?